Morjesta taas kaikille katsojille. Jatketaan tätä Dead Space remakein peluuta. Ja mennään tän eteenpäin. Seivottiin tossa just äsken. Ja... Isaac, don't bother shooting those fuckers in the head. Doesn't even slow them down. Okay. The only way is tässä on jotain tämmösiä... Tähän oli kätevä. Tämmösiä räjähdejuttuja. Siellä oli ilmeisesti siellä takanakin joku sellainen reitti, mitä pystyt mennä. Oh fuck! Käytetään näitä hyödyksi. Oh, menetettiin vähän helttiä. Tässä oli joku. Mä näen vaan panoksia. Oh! Apua! Auheita. Tuu tänne näin. Oh! Hän rehti kummatkin. No nyt me voitais... Onkohan tää hardi nyt vähän liian vaikee? Voi ei. Apua! Oh, panokset loppu. Shit! Mä yritän saada näitä hyödynnettyä tässä. Okei, okay, B. Use health pack. Eli niitä voi käyttää tollain niinku... Ei tarvi täältä menun kautta niinku vanhoissa näissä Resident Evil-peleissä, ettei tarvi tällä klikkoilla. Se on hyvä juttu. Nyt saatiin panoksia vähän lisää ja... Mä muistan siinä ekassa osassa, tai siinä alkuperäisessä, oli sellainen kuin telekineesis juttu, millä pystyi heitellä noita. Mä en tiedä itse asiassa, onko tässä semmoista. Mä toivon, että on. Se tällä hetkellä, tuo tuntuu ehkä vähän kankealta, että pitää juosta niinku... Juosta tälleen ja sitten peittaa noita. Että ne hyökkää. Siitä lootboxi auki. Tissikin. Onko meillä muuten joku kartta tai joku map? Vähän nähtäis, mitä sitä tässä käytetään. Vähän se meni kiinni. No me laitetaan hissi rullaamaan tai hississä tutkia sitä. Eli sitä ei voi niinku... Mä en aika keksi mitään tota... Se näyttää niinku ton nykyisen kohdan, mutta mä oisin halunnut kattoo noita aiempia huoneita, että... Siellä oli se semmonen, missä pystyi... Päättää, että aukeeko se toinen ovi siellä sivussa, tai sitten se mihin, mikä oli tää, mihin me mentiin. No, mutta toisaalta, jos tulee joku kohta, että ei päästä eteenpäin, niin sit voidaan mennä tutkimaan sinne taaksekin päin. En tiedä, kuinka lineaarinen tää on. Onko tää nyt joku vihollinen tässä? Ai niin, mullahan on tää. Tää tarvii näitä panoksia. Päähän ei kannattanut ampua, mutta näihin raajoihin. Spooky music. Tässä on niinku, nää oli niitä vipu, sellainen säädin, mikä oli siellä alakerrassakin. Oho. Palot meni pois. Tässä avasko se nyt jostain muuta jotain? Mä haluaisin valot päälle. No niin, lisää helttiä hommia. Mitäs tää niinku teki? Tässä voi päättää niinku... Keskimmäinen on niinku sähköt. Mikäs tää? Joku niitä on se hissi. Maintenance room. Lights. Jos sä otat tän, niin sä et saa lightseja. Ennen kuin sä voit valita aina kaksi, okei. Okay. Kaksi kerrallaan. I get it. Toi valohomma nyt oli aika
aika tärkeä. Oh fuck taas näin. Uusi strategia on houkutellut nää. No, achievementtikin pamahti. Marksman. Hei, mitä helvettiä? Mikä se on musta tynnyriä? Okei, nyt se on. Tuo oli ehkä joku pieni minor glitch tai joku tollanen. Niin tää oli nyt tää, oliks tähän hissi, mistä mä tulin alun perin? Taas ollu. Se voi olla, että mun on pakko ottaa ne valot pois päältä. Enhän mä pääse muuten pois täältä koko mestasta. Täällä on ne. Ainoat optiot on sitten joo. Vaikka vähän pelkäänkin pimiää, niin... Oh, nyt pitää taskulampun valossa mennä tällä. Kai selvästi energia... Sähkösopimus oli liian kallis. Ei saada... Valo pitää jättää pois, että jos saadaan hissi ja se joku huone toimii. Ai niin. Tosta nähdään... Selkärangassa tosta on niinku noin heltit. Käytin yhden tollasen. Katsotaan sit paljon meillä on näitä. Eli yksi heltti ja... No panoksia ainakin aika paljon. Ei tää Harri nyt tähän mennessä niinku niin paha oo. Ehkä jos ei hyödyntäis näitä tynnyreitä näin hyvin. Siitä... Odotetaan, että tulee hollille toi. Onko täällä nyt jossain se... Tää ei mene sitten se huone. Joo, tää on se maintenance room, mikä me avattiin sieltä yhden. Pakka äkkiä sisään. Ei saatana, mä tulee opista. Hilas nyt. Mikä köpelös. Mun pitäis käyttää enemmän tätä meleiskua. Isaac, we can't stay here much longer. Here's a lot of movement. Halfway done. Oh! Oh fuck, tossa selän takaa jo! Kato, että kädet liikkuu. Ei saatana. Mikä tää nyt on? Ei. Hitto kun noin tuli tonne huoneeseen nytten. Onkohan tässä nyt jotain... autoseveä vai mitä, joudutaanko me... Mistä asti me joudutaan? Mitä helvettiä? Toinen oli ihan epäreilua. Oh fuck. Pystykö näitä... Onko tää melee homma hyvä? Oh fuck. Mitä jos joskus panokset loppuu, niin... Sehän oli reilu. Se oli niinku mun mielestä vähän epäreilu, että heti kun mä tässä niinku pääsin liikuttaa hahmoa, niin se löi sitten. Ehkä se sitten autoseivasi johonkin semmoseen kohtaan. Eikö täällä nyt saa mitään rauhaa? Helvetti. Eikä mun helppiä enää. No kyllä tää ainakin vaaralliselta tuntuu juu. Helttiä. Tää näyttäis tää alus, kun ei osaa oikein pelaa tätä peliin. Mikäs tää?
Poker invitation. What the hell? Bench. No niin. Ja tästä saadaan nyt jotain. Hetkinen, mulla ei taida. Onko mulla jotain pointseja? Ei oo. Air size. Mistä mä näen paljon mulla on resursseja ennestä? Ei mulla taida olla mitään. Ja tässä voi... No power no. Eli kun mä tarviin, mulla on nolla noita jo. Mä mitä ne krediitit on, mitä tässä saa. Ehkä, niillä, ehkä tässä on joku kauppa tai joku, mistä voi ostaa sitten. Tai joku vendori tai joku. Se oli paha, kun ne tuli tonne sisälle. Ei oo helttiä nyt. Ei nyt tule joku helttiä. Kuoles nyt. Tää voi olla tää melee-homma itseasiassa ihan hyvä strategia, jos näitä on vaan niinku yks. Tai sitten jos toi on monta kerrallaan, niin... En mä tiedä, nää on jotain ekoja vihollisia, niin... Tää voi olla, että näitä pystyy meleettääkin. Jos sattuis vaikka panokset loppuun. Saatana! Ota isän kädestä. Okei, se nyt mulla on small ja medium. Pystynkö mä nyt jotenkin... Ootas, ei mulla olekaan enää kuin smalleja. Jotain headbackkejä. Kovaa kyytiä. Onneksi noita helttejä löytää aika paljon. Mutta niin, kyllä sitä osumaa... Ah, niin tää oli se jo, mistä tultiin. Voitais itseasiassa nyt tallentaa. Eli... Oh, kyllä tää hardi aika vaikealta tuntuu jo. Tulee ihan... Pääsee tunnelmiin kyllä. Tuntuu vaarallisilta noin. Tässä oli nyt tää joku... Eiku niin tää on niinku se tavallaan se palureitti, mistä tultiin. Me saatiin se joku... Joku avainkortti tai joku, mikä oli siihen yhteen huoneeseen. Mistä palatti. Musta siellä oli seinällä siinä. Ekalla videolla, kun tehtiin, niin sellainen. Pystyköhän tässä muuten... mitäs tää nästi? Pystykö näitä kiitemeitä näkemään tässä? Mä en nyt ainakaan tiedä, että miten. Tässä on tää kartta. Ai niin, mä olisin voinut kyllä myös katsoa tuota... Mä en tiedä, mikä tuo poker invitation oli. Täällä oli siis tää... Data board. Data board reinstalled. Error. Damaged tram on track. Contact maintenance immediately. Damaged... Dram. Otetaan huolto hommiin. Oh shit. Security clearance required. Mikäs toi ääni on?
No niin. Nyt saatiin tällainen status. Se on niinku hidastaa. Niistä tosta ehtis. No mikäs tää juttu nyt oli? Niin status recharge. Reading the door malfunction between you and the maintenance bay. Can you fix it? Okay. No. Cool. But I found a stasis module. I'm faster than. Ooh. I got it. Tuolla voi sitten noita vihollisiakin vissiin hidastaa. Eli saa tollasta voi hidastaa ja status back. Cool. Okei. Okay. Wow. Eli me pystytään hidastamaan aikaakin. Mä olisin halunnut tallentaa. What's happening? No power. Spooky stuff happening. Okei, okay, mutta nyt ollaan pelattu jo jonkun aikaa. Tehdään tästä nyt taas tämmönen yksi osio. Tallennetaan tästä peliä, niin... Ei mitään, kiitos mun katselitte ja toivottavasti oli viihdyttävä video, niin jatketaan tästä seuraavan kerran peliä. Hei hei!